Tervetuloa uusi studioon. Tässä on Siivosen pelikirjakoulu ja tällä kertaa käsittelen erästä jääkiekkoilun tärkeintä osa-aluetta, nimittäin oman alueen puolustuspelaamista. Omalla alueellahan voidaan puolustaa periaatteessa kolmella eri tavalla, miesvartioinnilla, aluepuolustuksella tai näiden yhdistelmä, eli yhdistetyllä mies- ja aluepuolustamisella. Minulla on tässä semmoinen hämmästyttävä näyte siitä, että näin vielä omin analyytikon silmini 2012 SM-liigassa pelattavan miespuolustusta. Nimittäin tästä mies vastaan miespuolustamisesta, sen kategorista muodosta, niin siitä ei enää nollatoleranssi jääkiekko aikakaudella tule yhtään mitään, koska siellä ei saa työntää mailaa sinne kaverin kainaloon, ei saa pitää kaverin mailasta kiinni ja niin edelleen. Pääsen tähän tematiikkaan kiinni itse asiassa JYPin kautta. Mulla tulee hieman mieleen, että JYPin suht tuore päävalmentaja Jyrki Aho ei ole kyennyt tekemään sitä tarvittavaa isänmurhaa, mikä olisi liittynyt siihen, että hän olisi muuttanut puolustusalueen puolustuspelaamista siitä, mitä se oli Risto Duffan aikana. Itse asiassa Jyrki Ahohan ei ole oikeastaan muuttanut yhtään mitään siitä, miten pelattiin Risto Duffan aikana. Se, että voisin tavallaan enemmän kunnioittaa Ahoa valmentajana, olisi vähimmäisvaatimus, että edes tämä oman alueen puolustuspelaaminen olisi muokattu toiseen kuntoon. On fakta, että ei voi puolustaa mies miestä vastaan. No, tietysti annan sen sikäli Jyrki Aholle anteeksi, että hänen koko tämä valmennustiiminsään on hyvin tämmöinen kokematon. Tuskin sieltä Marko Virtaselta tulee haastetta päivittäin siihen, että pitäisi pelata yhdistettyä mies- ja aluepuolustusta, eikä Jesse Vellingiltä. Kyse on tämmöisestä aika, voi sanoa, niin kuin kokemattomasta valmennuskolmikosta. Minulla on tuossa erinomainen näyte, millä pääsen näyttämään sen niin kuin vastaansanomattomalla tavalla, että miten JYP puolustaa väärin omalla alueella. Ja tavallaan joskus tuosta 2009 eteenpäin, niin viimeistään vastustajat on tajunneet, että näin se JYPsen hommansa hoitaa ja tähän vastustajat iskevät surutta. Ja voin ihan jo tällä perusteella ennustaa, että aika hankala on mitalia voittaa SM-liigassa, kun puolustaa vain ja ainoastaan miestä. Kysellään lennonjohdolta, että onko näyte valmis siellä, siskot ja veljet nostelevat peukaloja ja tehdään myös semmoinen homma, että katsotaan tämä ensin vauhdikkaasti tämä näyte tässä, kun JYPin reppu soi. Blues kurittaa siellä ankaralla kädellä. Näyttää ihan normaalille jääkiekkotilanteelle. On vähän ehkä hässäkkää enemmän kuin normaalisti, mutta sen takia on olemassa johtava analyytikko, joka kertoo, että miksi tässä itse asiassa nyt käy näin. Ja sanon vielä, että mulla on itse asiassa tässä käytettävissä tupla näyte, että toinen näyte vielä, mikä vahvistaa sen, että todellakin Jyrki Ahon JYP puolustaa mies miestä vastaan. Eli tavalla, mille ei löydy ei teoreettisia eikä käytännöllisiä perusteita, miksi näin olisi puolustettava, ja se on tietysti Ahon puolelta ammattivirhe. Aletaan katsomaan tätä erittäin hässäkkä tilannetta tässä nyt, ja sitten pikkuhiljaa pala palalta mennään hidastamalla ja pysäyttämällä eteenpäin. Pysäytetään tähän. Siellä on hyvin erikoista liikehdintää. Alkaa löytyä näitä yksi vastaan yksi pareja. Ongelma on sekin, että nekään ei monesti löydy välttämättä kovin äkkiä. Jää hetkellisesti arvoitukseksi, että onko tässä yksi vastaan yksi pari. Muodostuuko tohon yksi vastaan yksi pari. Mennään vähän eteenpäin. Pysäytetään nyt. Siellä vähän jo ensin arpoo kaksikko, että kuka puolustaa ketäänkin. Jompikumpi kohta ilmeisesti lähtee tänne nurkkaan päin ja toinen pitää keskustassa olevaa pelaajaa. Eteenpäin mennään. Pysäytetään tähän. Lopulta sieltä, tässä ei ole kysymys alueen puolustamisesta, vaan sinne onkohan periin eksyy puolustamaan tuonne maalin eteen. Sitten katsotaan, mitäs tässä tapahtuu. Näinhän ei jääkiekossa voi puolustaa, että pelaajalla on oma mies ikään kuin siinä kainalossa tanssikaverina, mutta hän on kääntänyt pelille selän tänne. Hyvin samantyyppistä alkaa näyttää olemaan tuossa parissa. Se on jo jonkunlaista paritanssia sekin. Ei yhdistettyä mies- ja aluepelaamista. Annetaan näyte mennä eteenpäin. Pysäytetään tähän. Nyt sieltä sitten perin myöhässä tulee tänne päälle, kun hänenkin tehtävään pelata yksi ykköstä. Täällä jatkuu paritanssit selkä pelille päin. Tässä ehkä hiukan on kiekosta joku haju ja sitten täällä
laitahyökkäjä häviää oman ykkösensä ja Wallin kävelee siihen sisään. Annetaan mennä maaliin asti tää. Noin. Ja mä pysäytetään vielä tähän vaikka. Tai antaa tää näytön nyt on, ei tätä ei enää tarvita. Odotellaan, että lennonjohto sieltä kelaa meille seuraavan vielä radikaalimman näytteen, missä on kyllä se hyvä puoli, että sillä pystyn koko kiekkokansalle opettamaan, että mitä olisi sitten, kun puolustettaisiin yhdistettyä mies- ja aluepuolustusta. Peukkuja on pystyssä. Annetaan mennä vauhdilla tämäkin ensin nyt läpi. Katsotaan, mitä tapahtuu. No, se ei ole yllätys, että reppu heiluu. Mutta lähdetään tämä rauhallisesti alusta liikkeelle. Ja tämä on nyt tärkeä näyte. Tämä on otettava opiksi suomalaisessa jääkiekkoilussa. Taas, antaa olla paikallaan tässä. Otetaan vielä siihen alkuun takaisin, niin saadaan tähän. Pidetään hetki tässä. Taas alkaa muodostumaan pareja siellä. Siellä on yksi pari. Tänne muodostunee yksi pari. Ja täältä vielä sentteri poimii sieltä omansa, niin siellä on taas ne paritanssit käynnissä. Mennään pikkusen ihan vähän eteenpäin. Pysäytetään nyt tähän. Sinne tulee yksi ykkönen, täällä on yksi ykkönen, kohta tuolla on yksi ykkönen. Ja sitten tässä sentään on onneksi pientä aluepelaamisen efektiä, että nämä kaksi laitahyökkääjät ovat suhteellisen alhaalla tässä. Mutta nyt tulee se lyhyt oppimäärä siitä, mitä on mies- ja aluepuolustus, kun ne tehdään yhdessä. Se tarkoittaa sitä, että täällä Jypin puolustaja vastaa vain ja ainoastaan tästä yhdestä kiekollisesta pelaajasta. Se on hänen vastuullaan sen pelaajan puolustaminen. Sitten homma jatkuu niin, että tämän toisen pelaajan vastuulla on paitsi tuo oma mies, no Jypillä tämä pätee, että se on tämän sentteripaikalta lähtevän pelaajan vastuulla, mutta tämän vastuulla on myös se, jos tässä oma pakki häviää tämän 1-1, niin tämä kakkospelaaja vastaa paitsi omasta miehestään tuolla, hän vastaa täällä tästä parista, mitä sille tapahtuu. Ja sitten vastuut vaan lisääntyy. Tämä puolustava pelaaja täällä maalin edessä vastaa paitsi omasta miehestään, myös siitä, jos täältä lipsuu oma puolustaminen, tai jos täältä lipsuu kiekollisen oma puolustaminen. Mutta kun nämä Jypin pelaajat juoksee oman miehensä perässä, ei ole mitään mahdollista nähdä, mitä muille tapahtuu. Että olisi tämä yhdistetty alueen ja miehen efekti siinä. Voidaan katsoa ja nähdään, kun tämä mennään. Kannattaa kiinnittää huomiota, mitä tässä tapahtuu. Tämä kolmas vastuussa oleva, omasta miestä vastuussa oleva pelaaja, hän seuraa tuonne maalin taakse ratkaisevalla hetkellä vähät välittämättä, mitä täällä näille pelaajille tapahtuu. Ja tässä vielä tässä yhdistysaluepuolustamisessa tämä niin sanottu plus ykkönen, hänen vastuullaan on sitten ihan kaikkien näiden muiden kolmen tapahtumat täällä. Mutta sitäkään ei tapahdu, koska juostaan yksi on just tapahtunut. Nyt katsotaan rauhassa se, että mitä tässä maalin edessä tapahtuu. Mennään hitaasti. Pysäytetään tähän. Ei ole mitään selitystä Jyrki Aholla, miksi hänen puolustensa seuraa tuonne omaa miestä. Täällä on hävitty 1-1, tuossa on mennyt kiekollinen pelaaja liian lähelle sinne myöhässä omaan itseensä. Tässä tapauksessa tietysti voi kritisoijat sanoa, että jos se olisi ollut tiivis 1-1 koko ajan, tuota syöttöä ei olisi tullut. Mutta yhtä kaikki, minne karkaa pakki maalin edestä? Hänen tehtävänsä olisi, jos pelattaisiin yhdistettyä, vastata paitsi omasta miehestä, myös siitä, että mitä tässä nyt tapahtuu. Kiekko tulee läpi, antaa mennä. Ja se on repussa. Eli alkeellisellakin arkiajattelulla nyt ymmärretään, että ei voi pelata mies miestä vastaan. Ei missään tapauksessa modernissa jääkiekossa. Se oli eri aika silloin, kun sai vielä ottaa tuohon kahvaa tai pitää mailasta kiinni, pelata sitä entistä Jypin kahvakiekkoa. Se ei ole nykyään enää mahdollista. Sen takia pitää pelata yhdistettyä. Ja ihan lopuksi vielä mennäänpä askel eteenpäin. Kun nämä Jypin pelaajat suorittavat sitä paritanssiaan siellä, kääntävät kiekolle ja pelille selän, niin entä sitten kun joku riistääkin siellä omista pelaajista sen kiekon ja oma selkä on sinne kiekolle päin, niin ei pystytä reagoimaan nopeasti, että nyt lähdetään yhtä aikaa. Eli mies vastaan mies puolustaminen estää myös nopean vastahyökkäyksen omalta alueelta.
Kun pelataan yhdistettyä, missä on koko ajan nähtävä kiekko, nähtävä oma mies ja vastattava siitä kokonaisuudesta, myös vastahyökkäyspelaaminen nopeutuu.